Moikka moi. Mun nimi on Taikuri Miksu. Ja mä aion tehdä näissä videoissa lähinnä korttitemppuja. Mä oon ennen näitä videoita laittanut YouTubeen, mutta nyt mulla tuli tämmönen yhtäkkiä päähänpisto. Mä ajattelin, että vois pistää, ja niin mä aionkin pistää. Ja näissä ehkä tulee tutoriaali, mut kuitenkin. Mun on kädessäni 2 korttia. Ruutuessa sekä herttäessä. Ja mä aion pistää ne tänne pakan päälle. Ja ottaa ensimmäisen kortin eli ruutuässän. Ja sitten mulla on vielä täällä kädessä niin herttäessä. Ja pistää sen tähän. Ja nyt tässä on siis ruutuässä ja herttäessä. Ja teidän vuoronne on nyt arvata, kummassa on herttäessä ja ruutuässä. Mun täytyy näitä sekoitella hiukan. Näin. Ja nyt te saatte arvata. Jos arvasitte, että herttäessä on tässä ja ruutuässä on tässä, niin se meni valitettavasti väärin. Ja jos arvasitte, että herttäessä on tässä ja ruutuässä on tässä, te valitettavasti vieläkin vastasitte väärin, koska nämä kortit on muuttunut. Täällä on ihan tavalliset kortit. Ei mitään ole missään. Ja jos tykkäsitte videosta, painakaa tykkää. Ja jos ette tykänneet, niin painakaa silti sitä tykkäysnappulaa. Ja kommentoikaa alas, mitä piditte. Mutta mä en sitten hyväksy mitään negatiivista lausetta sinne. Moi. Seuraavaan kertaan.